Mä saa... Minäkö vittu Fettor näköinen heillä? Mä oon paremmat lasit äijä. Okei, no tulee. Annat sä sille kohta se, annat sä mulle sitten se. Voiks mä saada hänen? Poliisi kyllä. No, tällä ei ollut vieläkin ID, mikä se on Suomi? Mikä se on ID Suomi? Henkkarit, niin. Sillä on vieläkin se henkkarit. Saadaanko me meidän... Saaks mä sit sen? Poliisi hoitaa sen sitä eteenpäin. Ai. Luultavasti teille, mutta... Yeah, that's what I'm trying to get right now. That's what I'm trying to get. No, you're not searching me. Why are you searching me, guys? Oh, guys. Why? Älä tule lähemmäksi Jos... sitten. Ymmärrän. Anteeksi, sä et oo poliisi, niin mä menen siihen. I didn't do anything. Otetaanko lassi? Ei, mä vaan katon tästä. Äijä. Älä tule lähemmäksi tohon poliisin hommaan. Mene kauemmas musta. I called the police as well. My wallet. Mitä sä oikein pelleet? Säikäitäjä. My friends wouldn't be grabbing me like this because it's unnecessary. I'm not going in. I'm going to stand here. I am calm. My voice. Mä olet teini-ikäiset.